Moi, mä oon Aade. Mua jännittää ihan sikana tän videon tekeminen ja mä en oikein tiedä, että mistä se johtuu. Musta tuntuu, että mun on tosi vaikea alkaa vaan höpöttää tälleen niinku kameran eessä jotain, koska mä mieluummin vaan tykkäisin niinku nopeita pätkiä kuvata. Ja sen takia vlogaaminen on ehkä enemmän se mun juttu. Vaikka äärimmäisen helppo aihe mulle henkilökohtaisesti. Eli mä aion nyt kertoa itsestäni, että kuka mä oon, mitä mä oon ja miksi mä oon. Ja vaikka mä kuin tiedän, että tätä voi editoida, niin musta tuntuu, että mun ulosanti on silti ihan sikatönkkää. Mä koitan oikeasti sanoa kaiken olennaisen, mutta sitten jostain syystä nyt mä en oikein tiedä enää sitä, mikä on niinku olennaista. Muuta kuin ehkä se, että mä oon 23-vuotias ja asun Tampereella poikaystävän kanssa. Ja oon aina halunnut tehdä videoita YouTubeen, siis vähintään 10 vuotta. Eli olisin halunnut hypätä skeneen mukaan jo silloin, kun Suomi-tube ainakin niin kuin räjähti käsiin. Mä olin silloin ehkä vähän liian nuori, eikä mulla ollut mitään tietotaitoa yhtään mihinkään, mutta nyt mä koen, että mulla on ehkä oikeanlaiset valmiudet sillain tapaa niin kuin tehdä tätä. Mä tykkään enemmän vlogata, kuten tuossa vähän sanoinkin, niin mä en koe jotenkin luontaiseksi kuitenkaan tälleen niin istuu kameran eessä ja vaan höpöttää. Voi olla, että tilanne tulee muuttuu sitä myötä, kun kameran edessä oleminen ylipäätään niin kuin tulee tutummaksi. Ja kyllä mun kanssa puhuessa niin kuin tulee selväksi, että mä tykkään kauheasti höpöttää ja mulla on aina mukavasti hirveästi kaikkea sanottavaa, mutta ei tälleen. Mun pitää ehkä osata asennoitua semmoisella oikealla tavalla siihen, että tää on kun puhuisi jollekin tyypille, joka vaan istuu hiljaa, eikä välttämättä edes nyökkäile tai osata minkäänlaista merkkiä siihen, että edes kuuntelisi tai mitään. Tämä on mun mielestä ihan tosi kiusallista. Ehkä tästä saan niinku hyvän käsityksen siitä, että millainen mä oon ja se just mitä mä haluan tavallaan tuoda niinku mun videoissa esiin, niin on semmoinen niinku aitous ja rehellisyys ja no siis ihan vaan, että mitä mun elämä on ja mitä se pitää sisällään. Joo, ei mulla varmaan niinku mitään semmoista järkevää sanottavaa ole tässä enää. Toivottavasti tykkäät mun tuottamasta sisällöstä ja toivottavasti oot kiva ja kiltti ja sitä rataa. Kiitos.